No niin, terve vaan kaikille, täällä on taas Indigo ja mulla oli tarkoituksena ostaa kakkoshiiri. Mulla ei nykyisissä ole mitään vikaa, mutta toiseen koneeseen, eli mä ajattelin ostaa siihen halvat. Tässä on tämmönen 12 euro hiirimatto Attitude Onein. Tää on ihan tämmönen, ihan hyvältä vaikutti, kun avasin tossa ton, niin toi materiaali aika samanlaista, mitä esimerkiksi mun tässä ykkösmatossa Rokkat Kova, Taidossa, joka näkyy tässä sivulla. Se on nyt tässä näkyy vähän, että se on hieman isompi, mutta ja tossa on toi Rokkat Kova, näkyy minkä kokoinen. Sitten tässä on tää kakkoshiiri, minkä mä ostin, jonka hinta on tosiaan vaan 22,90, ja mä en oottanut siltä kovin suuria. Kun avasin, niin näkyy jo tää ensimmäinen suuri yllätys siellä. Oho, anteeksi. Siellä oli sisässä tällainen säilytysrasia, mitä en missään muulla hiirivalmistajalla edes nähnyt. Se oli pakattu tälleen, tässä oli tämmönen muovitus säilytysrasia, joka saa auki ja kiinni, kuten tässä nyt näkeekin. Ja se oli siinä ihan selkeästi pehmeästi ja siellä oli alla kaikki loput jutut. Ja sitten katsotaan vielä, että minkä kokoinen se. Tässä näkyy, että se on tuohon Rokkat Kovaan aika muuten saman kokoinen, mutta tämä on huomattavasti korkeampi. Sitten tuossa on punaiset valot, Rokkatissa tietysti saa säädettyä valot. Ja se oli aika hyvä käteen, se on kevyt, mutta aika tosi iso niin kuin käteen. Se on semmonen iso, mutta eipä tässä tällä kertaa muuta. Morjens!